sillä on sellaista ammattitaitoa musiikkiteatterilla, että on ilo saada heitä tänne meidän teatterin seinien sisälle. Ja tietysti huomioon tänä päivänä yhdistetty, että pystytään myöskin saavuttamaan mitä isompia katsoja. Kun tämmöinen kätsitarjous tuli, niin siihen on tarttu. Tämä on hieman uudenlainen formaatti. Tämä on iso tuotanto kuitenkin. Tämä asettaa tekniikalle aikamoisia vaatimuksia. Meillä on onneksi hyvin ammattitaitoinen ääni- ja valotekniikka. Pitäisikö mun laulaa nyt esimerkiksi yksi kappale Catchista, jonka kaikki tietävät? No, Andrew Lloyd Webberin musiikki on tietysti sellainen. Kaikki tietää Memories-biisin ja näin, että siinä on jo tarpeeksi houkutusta. Jos sen haluaa kuulla hyvin esittää,